Eli moro vaan kaikille, meikäläinen on ollut PvP. Tänään kuulemme lisän tätä Skywarsia. Ja näitä tulee sen takia 2 osaa, koska nämä lataisi aika nopeasti. Ja mä en nyt laita näihin intro, koska ei ole niin kauan aikaa. Joo. Mä ostin tällaisen Soldier Kitin. Sen voi käyttää vain kerran, joka on aika inherttäviä, mutta... sori vaan se mikki. Mutta näitä pointseja saa todennäköisesti aika helposti. Tämä on varmaan aika hyväkin miekka. No niin, hyvä armori. Tai ihan ok, ei tää nyt niin superhyvä. No, Speedbot oli aika hyvä. Kun sen sain. No ei riittää nyt. Noin ja noin ja noin. Eli tuo vesi tuohon. HP-apple. Sitten mennään tuonne loppureitti. Mä voisin syödä tän HP-applen. Noin. Tollainen pieni rekti tuohon. Tasatyyppi. Noin. Ei ollut kovin paha. OP-apple. Enderparri. Kypärä. Paremmat housut. Mä haluan tuon OP-applen. No, itse. Mistäköhän tuo tulee? Tuosta. Moi. Noin. Ai mä voitin taas tän. No. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja muistakaa tilata ja tykätä ja jakaa kaverille tämä video, mutta kaikki on silti vapaan edestä, mutta me nähdään sitten ensi videon parissa. Se on siihen asti, moro.